Kansalaiset, jotka iltapimeässä kulkivat Hurukselan Kahrinmäessä olevan Tyllikiven ohi, tuntevat nahkansa joka kerta nousevan kananlihalle, odottaessaan, että jokohan se piru, se vanha kehno, taas sieltä kiveltä tai kiven takaa rääkäisee. Ja kansalaiset väristyksiä tuntien höristävät korviaan niin, että kuulohermot pingoittuvat, mutta ei kuulu mitään. Jo vuonna 1939 Titus kirjoitti Helsingin Sanomissa Hurukselan pirusta, joka säikäytti kortin pelaajat metsän siimeksessä. Legenda Tyllikivellä pelotelleesta pirusta elää yhä Hurukselassa. Hurukselan miehet tässä kävi pelaamassa korttia aikanaan ennen sotia. Yhtenä yönä tai iltana, koska hämärää oli ja sitten alkoikin kuulua hirveä huuto tuolta jostain päin, en tiedä missä päin se oli, mutta siihen raavaat miehetkin pelästyi niin paljon, että kortit putos sillä kertaa siihen ja kaikki lähti kotiin. Sana karmivasta kummituksesta kiiri ympäri Suomen. Kyllä, siitähän tuli sitten oikein, sanotaan kansainvaellus sitten, että ympäri Suomea tultiin katsoa niitä ja kuuntelee lähinnä sitä kummitusta, että iltaisinhan se aina tietenkin huuteli sitten ja öisin. Kuka kuuli, kuka ei se aina huutanut. Ja tässä puhutaan kuitenkin 1930-luvusta, niin miten tämä tieto tästä legendasta sillä lailla kiiri ympäri maata? No, ilmeisesti tiedotusvälineet ne oli, jotka lehdet nyt ainakin, ja sitä en tiedä, olisiko radio sitten siitä. Saattoi olla, että sitäkin kautta, koska niitä tuli ympäri Suomea. Kummitusturistit kävivät kylän miesten hermoille, eikä vieläkään tiedetty, mikä oudon äänen takana oli. Piru lopetti huutelunsa yllättäen ja piti suunsa kiinni. Ei ole koskaan sen jälkeen kuultu. Että se kun loppui, niin se loppui kun seinään, että siitä ei kuultu enää koskaan. Joo. Pienen ajomatkan päässä Hurukselan pirusta lepää Anjelan vanha Vreden hautausmaa. Synkän metsän siimeksessä on nähty naisen hahmon kulkevan haudalta toiselle. Anjelalainen Jussi Koivisto on asunut sukupolvia toisensa perään pelotellen hautausmaan lähellä koko elämänsä. Te kerroitte, että tämä oli vähän semmoinen paikka, mikä aina tuli kierrettyä kaukaa, jos ohi satuttiin kulkemaan. Minkälaisia tarinoita tähän liittyy? No tarinathan on tietysti aina, hautausmaa on synkkä paikka, sitä kierretään kaukaan, koska se on aina pelottava. Tästähän kerrotaan paljon tarinoita vanhasta hautausmaasta, Vreden hautausmaasta. Tämä on niin vanha, josta tulee kaikennäköistä tarinaa. Vreden hautausmaalla sijaitsee mystinen Pirun portti. Pirun portti, joka on tuolla lähellä. Pirun portti on kansansuussa tullut Pirun portiksi, eli Piru käy pomia katsomassa, että saako se täältä pois ketään, mutta että nähtävästi ei ole saanut ketään. Pirun portille löytyy maallinenkin selitys. Talvisaikaa oli lunta niin paljon, niin ei päästy normaalissa portissa, niin käveltiin siitä pienestä portista sisälle. Eli Pirun portillekin löytyy tavallaan luonnollinen selitys, mutta kas kummaa kaikki puut näyttää olevan vähän kelottuneita sitä Pirun portin matkalta. Mistähän tämä mahtaa johtua? No se on nähtävästi. Piru käyttää sitä kuitenkin niin paljon, että ne kelottuu. 1980-luvulla useat nuoret järkyttyivät nähdessään naisen hahmon istumassa ruostuneella penkillä. Nähtävästi se on se kartanon vanha harmaa rouva, joka siellä kummittelee, mutta että nähtävästi se on tullut myöskin tänne kummittelemaan, koska hänet on luultavasti haudattu tänne, niin se on tullut sen jälkeen myöskin tänne. Ja harmaa rouvallahan on tuolla toi penkki, johonka sitten jossain vaiheessa, kun käy istumaan, niin rouva tulee vierelle. Onko tämä semmoinen toimenpide, mitä on syytä välttää, tämä penkille istuminen? No joo, se on tosiaan, sitä voi kokeilla silleen, että 12 kertaa kiertää kappelin ympäri ja koputtelee oveen, niin siellä alkaa luut kolisemaan ja sen jälkeen näkyy vanha rouva penkillä ja menee vierelle, niin siinä se on. En ole nähnyt, mutta tarina kertoo näin. Hautausmaa kuuluu Vreden suvulle, jonka kartano sijaitsee parin kilometrin päässä. Kuningas Karle IX lahjoitti kartanon Henrik Vreden leskelle vuonna 1608. Vanhalle hautausmaalle on haudattu pääasiassa Vreden suvun jäseniä.
Sen keskellä sijaitseva punatiilinen hautakappeli on vuodelta 1860. Täällä on luitten kolinaa ja harmaata rouvaa nähty ainakin vielä 80-luvulla. Mites nyt 2010-luvulla? Vieläkö kummitustarinat liikkuu täällä? No eihän se mitään. Puhutaan jälkeläisillä aina, niin kyllä se tarina jatkaa kulkua. Nykyinen nuoriso kyllä ei enää osaa sitä kunnioittaa, ne tulee jopa kaatelemaan hautakiviä. Onko joku tehnyt jopa sen virheen, että on istunut tuohon ruosteiselle penkin puolikkaalle? No en tiedä kyllä kai. En usko, että kukaan siihen uskaltaa sentään.